Moi, mun nimi on Sampsa Moro, mun nimi on Juha Kokkonen. Tiedätkö mitä Sampsa? En tiedä. Nyt mä liidaan tätä hommaa tällä kertaa ja toistaas vähän sulle mobiiliaiheesta tutustuttavaa. Eli niin kuin saattaa paketin kannesta näkyä, niin mikä siinä on? OnePlus Watch 2. Kyllä, eli tämä video on toteutettu kaupallisessa yhteistyössä OnePlusan kanssa, eli ei ole mikään tuotetesti ja arvostelu kyseessä, vaan käydään vähän läpi uuden OnePlus Watch 2 ominaisuuksia. Vähän ehkä opastan sulle. Sulla on ollut vähän ongelmia älykellojen kanssa henkilökohtaisessa vähän. elämässä, niin mä ajattelin, että tämä voisi olla semmoinen, sen tyyppinen ratkaisu, mikä niin kuin saattaisi ratkaista sun ongelmista ainakin osaa. No niin, eli ilmeisesti minulle on luvassa vähän arvokasta informaatiota ja katsojille. Haluanko mä aloittaa tämän esittämällä yhden kysymyksen? No. Mä oon pettynyt, että sulla ei ole, kun katsojatkin on pistänyt huomioon, niin sulla on yleensä kaksi kelloa molemmissa ranteissa ja nyt ei ole yhtään. Ei ole. Se on tä tulee olemaan yksi vielä tämän videon aikana. koska Olet sulla kaksi löytyy. Kaksi eri väriä, niin sais molempiin ranteisiin. No tota, H1 sieltä kysyttiin kyllä sulle toista eri mm, väristä okay. kelloa, mutta vähän olivat epäileväisiä vielä niin kuin sun tämmöistä sitoutumista älykellon käyttöön, että me katsotaan nyt tämän videon aikana vähän, että miten niin kuin, suhtaudut ja arvioidaan sen jälkeen uudestaan, että oletko sä älykellon arvonen. Niin. niin, joo, mä otan tuon itse asiassa positiivisen, että on näitä asioita spekuloitu, eikä sitä, että osaanko mä kellot olla ylipäänsä. Että... Ai lukee. Vai? Niin, niin, eli tämä on jo huomattavasti edessä. Tiedätkö se, mikä on se hyvä? No. Sä voit vaihtaa sen kellotaulun ja sä saat ne numerot, että jos sä numeroita osaa lukea, niin joo. se on sitten jo vähän huolestuttavaa. Mutta joo, jos mennään nyt kuitenkin vähän asiaan, joo, no, niin puolelle. Eli tota, Tämähän on nyt jo kaupoissa. Tässä mm -hmm. kohtaa tuli maaliskuun alussa saataville 329 no. suositushinta. Jälleen suositushinta. on tässä alkuvaiheessa jonkunnäköisiä tarjouksia. Se vähän riippuu myyntipaikasta, niin siellä voi olla jotain pikku ekstraa okay. siihen sitä hinnasta pois. Ja kaksi väriä, eli molemmissa ranteissa tosiaan voisi olla vaikka eri väriset kellotkin. Joo, Black Steel ja sitten tämä meidän on tämä Radiant Steel, mikä on tämmöinen vähän vihertävä. Okei, okay. ja vähän veikkaa, että Black Steel on varmaan musta. Se on musta, se on koko musta. musta. Selvä. Saanko minä uh, unboxata? Unboxaus experience, joo. Noniin, joo. Tässä on varsin hienosti kello ja sitten täällä lukee vähän herkutusta tuosta VR OS by Googlesta eli käyttöjärjestelmästä. Ja... Joo, siihen palataan myöhemmin. Joo, vielä. ja takapuolella nyt lähinnä väri mainittu. Noi. selvä. Siinähän on kello heti sitten kättelyssä tarjolla ja otetaan se nyt vielä pois täältä. Sieltä, tässä olisi ollut pieni lirpake, mistä saisi vetää sen ah, sinne Okei, okay, otetaan se uusiksi. Katsotaan tätä. Oh, no niin, no niin. Se olikin, se olikin hyvä. Mä luulen, että sä et nyt edistä, niin kuin ainakaan tällä sitä, että se olisi se musta versio tulossa meille. Mä vaikka, katsojat, tarvost, katsojat arvostaa tätä kellon unboxausta. Sitten pari rasiaa täältä tota, oi yes. täällä on varmaankin... Ne kertoo teka. jo siinä, kato mitä siellä on. Joo, täällä on varmaan tämä laturi, eli tommonen, lang langaton. Ee, no ei tämä kiinnittyy siis magneetilla tänne kellon takakuoreen niin, kiinni. Joo, okay. sä, tässä on semmoinen ihan pikku bonus tai niinku plussapuolinen yksityiskohta. Tämä on hyvä, että tässä on niinku USP c liitin joo. eikä tämä ole missään integroidulla johdolla, koska niitä näkee harmittavan harmittava usein, että, että se johto on kiinni tässä. Niin jos sä, se hajoaa tai jotain, niin Joo. Tämän kanssa voit käyttää mitä vaan uspiseen johtoon. Ja se täällähän on. tosiaan tuli yksi mukana uspiaa uspiseen. Ja täällä oli vähän lippulappusia, joten niistä ei sen enempää. No niin, niin, sitten kello. Joo, katsotaan nyt vaikka ulkokuoria ensin. Eli siinä on teräs runko. Joo. Ja tämä on nyt tässä vihreässä vaihtoehdossa, se on tämmöinen Ja niin siinä mustassa se on mustansävyinen. Sitten on äh, safiirilasi näytön suojana, se on tämmöinen reunoilta pikkusen pyöristetty mukava kädellä sitä pyyhkiä. Sitten on fluorikumi, hihna löytyy sit molemmista värivaihtoehdoista. Tässä se on tämmöinen, mä tiedän, tumman vihertänä, vihertävä. Mm, on sit onkin. kyllä. Ja tämä hihnahan on tosiaan, niin tämä on standardimallinen 22 uh, millinen hihna, eli sä saat ihan pikalukituksella tämän irti, ja jos sä nyt haluat vaikka puvun kanssa käyttää nahkahihnaa okay. tai niin se on helppo vaihtaa ihan mikä tahansa. Kyllä. Hihina tuohon sit kaveriksi. Mitä takapuolelta sitten löytyy? Sieltä löytyy sitten ihan tyypillisesti, niin tota, tämä muovikomposiittia tai takakuori tai takapaneeli, ja siitä löytyy tuommoista kohoumasta, niin löytyy sitten optiset mittarit sykkeelle ja happi, niin, happisaturaatiolle sun muille tämmöisille biometrisille tiedoille. Sitten tehdään tämmöinen pieni käsitesti tähän näin. Pitääkö reijät sun ranteelle? Niin, tähän jäi kuitenkin, että vieläkin pienempään ranteeseen tämän saa laitettua. Mitäs toi noin tuolta sisuksista sitten löytyy? No, mä käydään tämä ensin tämä vaikka tämä näyttö oh, tästä nyt, kun okay. se on siinä näkyvillä ensimmäisenä, eli tota, siinä on 1,43 tuumainen pyöreä amoled näyttö, 466 pikseliä okay. resoluutio, Joo. ja niin kuin nyt nykypäivän älykelloissa on tapana, niin siihen on mahdollista saada myös Always On Display päälle, eli käytännössä se, että se näyttää vähän yksinkertaistetummassa muodossa sen kellonajan tai sen kellotaulun siinä koko ajan. Sitten kun sä nostat sen käteen, niin se tietysti herättää sen näytön, mutta se on niinku valinnainen vai varuste tai ominaisuus. Sitten voidaan kysyä varmaan vähän, että minkä kokoinen akku ja mikä on akkukesto, jos tätä käytetään. Niin, sehän on nyt se älykellojen tavallaan kompastuskivi ollut. Toki meillä on ollut mm. markkinoilla pitkään jo erikseen myös kevyt älykelloja, mitkä on sitten ominaisuuksiltaan suppeempia, mutta tämä kyseinen kello on nyt täysverinen älykello, eli tässä on Googlen VR OS 4 käyttöjärjestelmä, mikä tarkoittaa, että siinä on sovelluskaupat ja siinä pystyy moni sovelluksia samaan aikaan, etc. Tässä on nyt käytössä kaksoispiiriratkaisu, mikä ei ole kovin yleinen. Ja sen ansiosta OnePlus on onnistunut myös venyttämään sitten ihan täysverisessä älykellotilassa niin tuon akuun ja arvaako, mitä se voisi olla? Koska esimerkiksi Apple Watch ja muutkin tämmöiset kilpailevat täysellykellot, niin ne on päivän tai kahden luokkaa yleensä. No mä heitän tuommoisen Villin arvoksi vaikka että sata tuntia. Mitenhän sä sen saat sä lukea, nyt kyllä jotain speksiä. Teille. Meillä on lappu tässä, missä ne lukee kaikki. <coughs> <coughs> Mä luulin, että sä et ole kurkkinut sitä mun Haluatko sä mun tietää vielä, haluatko sä tietää vielä, kuinka on tässä kestää akku virrasesta tilassa? No 12 sen päivää. Hei, tää rupeaa nyt menemään ihan väärin, kun sä tiedät nämä kaikki. Mun pitäisi nyt opettaa sua ja sen sijaan sä oot vakoillut Kai mun sä en tiedät, että Lappu. videot on käsikirjoitettu ennalta sillä, että mä esitän tästä tyhmää ja sä esität viisasta. <loppaa> Joo, mitäs, minkäs, mitäs toi noin järjestelmän piiristä oli vielä puhe, niin, niin tota, mä olen semmoisen vielä arvailla, että se varmaan se järeempi piiri, niin sitten hoitaa jotain vähän järjempiä niin järeempiä tehtäviä ja sitten se kevyempi piiri, jotain vähän pienempiä tehtäviä. Joo, eli siellä on Qualcommin Snapdragon V5 Gen 1, mm. mikä nyt on Qualcommin modernein niin kuin puettaviin laitteisiin tarkoitettu järjestelmä. Se hoitaa no. käytännössä kaikki siihen niin kuin VR os ja siihen niin kuin just moniajoon, älytoimintoihin liittyvät. Ja sitten siellä on sellainen BES 2700 mikrokontrolleri, mikä mm. hoitaa taas kaikki sellaiset hetkessä ajettavat jutut, eli, eli niin kuin kaikki perustoiminnot. Se pystyy tekemään yllättävän isoon osaan, että kaikki niin kuin urheiluseuranta, kellon perustoiminnot ja näin, niin pystyy hoitamaan sillä, ja se kuluttaisi luonnollisesti huomattavasti vähemmän virtaa. Ja he on tehnyt sen toiminnan niiden piirien välillä tavalla, että sä et huomaa sitä, että sä käytät sitä, että se osaa vaihtaa automaattisesti piiristä toiseen aina tarpeen mukaan. No siinä on kyllä todellista rinnakkaisajoa sitten, että ei vaan sen yhden piirin sisällä tehdä montaa tehtävää, vaan kaksi piiriä eri mm. asioita tekemään. Mm. Pitäisi muuta teknistä spektikikkailua, tässä vielä olisi vähän tallennustiloja ja... 2 gigaa rammia ja 32 gigaa tallennustilaa, ja sekin on älykelloksi aika niin iso, isommasta päästä. Olkoon. Eli mahtuu sovelluksia, ja sitten myöskin, jos haluat sinne jotain tallentaa, jotain vaikka Spotify offline soittolistoja tai tällaisia, niin, niin sille sitten löytyy tilaa. Miten sitten yhteysominaisuudet? Sieltä löytyy Bluetoothilla tietysti kommunikoiton puhelimen yhteissovelluksen kanssa. Hmm. Android-puhelimet on yhteensopivia. Ja tota, sitten äh, wifi löytyy tietysti, että se pystyy olemaan vaikka tässä toimistolla niin ihan itsenäisestikin yhteydessä tuonne maailmaan, ettei tarvitse kaikkea puhelimen kautta hoitaa. Tiedätkö Juha vielä, mikä mua tässä älykellossa kiinnostaisi? No. Mä oon sen verran sporttinen kaveri, että tässä on varmaan jotain hyvinvointi-, terveys- ja urheiluominaisuuksia. Joo, eli tuossa on nyt, äh, vaikka ne terveys- ja hyvinvointiominaisuudet ensin, eli, eli tota, mä käytän tässä esimerkkinä, mulla on äh, OnePlus on, 12R-puhelin tässä nyt esimerkkinä parin tuon kellon kanssa, eli Joo. heillä on tämmöinen Ohield-yhteissovellus, okay. mikä hoitaa sekä niin kuin tämän kellon kaikki asetukset, asetusten hoitamiset, mitä jos et halua tehdä niitä tuosta kellosta käsiin, sitten täällä on just terveysominaisuudet, eli täällä löytyy sykkeen reaaliaikainen jatkuva seuranta, sitten täällä löytyy unen seuranta, niin kuin nykyaikaisista modernista lyykelloista kuulu, kuuluukin löytyy, eli univaiheet, ja sitten tasa myös ja seurata hengitystä unen aikana ja kuorsauksia. Ja sitten sä voit tehdä myös sellaisen lisäkuorsauksen tunnistustesti, mikä käyttää mikrofonia, jos tota, esimerkiksi kello sanoo eri asiaa kuin vaimo tai jotain Okei. muuta. Mites tota toi, no, löytyykö sitten stressitila? Stressitila löytyy. Joo, onko se jotenkin koholla tällä, tällä hetkellä? Tuo no, no, tota, te... on ollut mun, mun ranteessa tässä, niin Sanotaan näin, että jostain syystä kun mä saavuin tänne puriin, niin se on nämä palkit noussut nyt huomattavasti korkeammalle no niin, tasolle. Joo. Että me niin. ei voidaan ehkä tätä kehityskeskustelua tähän liittyen käydä myöhemmin. Eli tavallaan tämmöisestä niin urheilullisesta näkökulmasta, niin tämä jopa nostaa sun sykkeet ja toi noi, niin tämä niin tosiaan tämmöisenä treeninä tämä meidän kanssakäyminen. No voi se nyt mm -hmm. noinkin tietysti. Mä en, mä en tiedä, onko se henkisesti yhtä terveellistä. Hyötyliikuntaa mutta... ja työpaikkaliikunta yhdistettynä tässä videolla. Sitten tosiaan vielä myös toi sykemittauksen kautta, niin myös toi happisaturaation mittaus, niin se löytyy kanssa okay. kans täältä valikoimista. Ja sitten myös tällä sä pystyt sitten sun tehtyjä treenejä, niin sä pystyt sitten tämän kautta tarkemmin tarkastelemaan, jos et sä tuosta kellon näytöltä niitä halua selailla, niin ne löytyy myös täältä sovelluksesta. Oho. Ja tota, sitten taas noihin treenitiloihin liittyen, joo niin ensinnäkin semmoinen maininta, että siellä on, muutamia, siellä on yli 100 treenitilaa, Oho. mutta siellä on muutama treenitila, sitten, missä on vielä spessu-ominaisuuksia, että siellä on muistaakseni juoksu, sitten siellä on mailapeleistä, tennis ja sulkkis ainakin, ja sitten on laskettelu ja muistaakseni niin muutama muukin, missä on sitten niin lisää lisä dataa, että esimerkiksi noissa lyöntilajeissa, niin siellä on niin kuin, että montako lyöntiä ja kuin pitkiä ja onko rystyä kämmentä, se saa Oho. semmoisia tunnistaa ja näin, ja sitten niin kuin ohjeita sen suoritteen jälkeen sit liittyen siihen tehtyyn treeniin, tommosia. Ja sitten ulkoliikuntaan, niin. teknisen puolen speksi, mikä vaikuttaa ulkoliikuntaan, niin Okei. tässä on nyt tota, OnePlus on käyttänyt kaksi taajuus GPS, eli siinä on niin sanottu L1 ja L5 taajuuskaistat käytössä. Ja se mahdollistaa sen, että tuon pitäisi olla esimerkiksi edeltäjämallin nähden niin huomattavasti tarkempi ja myöskin nopeampi muodostaa sen sen Mä en oikein tiedä, miten me sitä tässä voidaan se tarkemmin sisätiloissa demota, mutta... Mulla olisi Juha tässä tota, kahvitauko. Hei, ottamatta lounalla kahvit, niin kävisitkö sä hakemassa... Keskevideo. video. Kävisitkö sä hakemassa, sä lähdet välillä podcastista hakee kahvia, niin jos sä pistät kellon ranteeseen ja käyt to, to, toi, hakemassa meille kahvit ja katsotaan vähän, miten sulla sykkeet saadaan nousemaan tässä työpäivän aikana. Mennäänkö nämä juoksen sinne? No ihan omaa vapaata tahtia ja sitten mä jään odottelemaan tähän kahvia ja tota, sua takaisin, niin meillä on dataa tästä. Siellä sataa kai GP, GPS. Ulkona sataa. Sun. No mä en valitettavasti sillä voi yhtään mitään, joten mitä nopeammin, niin sitä parempi. Tervetuloa takaisin. Five minutes later. Näistä nyt sitten. Etkinen, mit... mies on ihan märkä ja kahvi puuttuu. Tästä kuule löytyy nyt sulle kelloon tallennetusta treenistä, niin sieltä löytyy sulle ihan vastaus sekä siihen, että kuinka hyvin se tallentaa tuota sijaintia, että missä sun kahvi on. Jaha, tämä oli Eli... tämmöinen yllätys sitten. Haluatko, haluatko, tavata, mitä siinä lukee? No eiköhän katsoja osaa itsekin sen lukea. Niin, eli hae itse. No niin, Mutta tui okay. toimii paikannus ja voin kertoa, että tuossa puistossa oli pikkusen liukasta, kun mä siellä sulle tota pikku viestiä ja hyvillä mielin rustasin kaatosateessa. Oot varmaan ollut viisan näköinen siellä tätä mm. tehdessä. Kiitos tästä. kyllä sitä siinä. No hyvä kuitenkin, että kello on IP68 suojattu, että se kesti toisin mies ei. Mies ei. On myöskin tota ATM5 suojattu niin kuin, jos mennään vähän syvemmälle veteen, mm -hmm. ja sitten on myös noita Jenkkilän Mil äh, STD80 standardin mukaisia. sit luokituksia on niin kuin erilaisille olosuhteille ja näin edespäin. Selvä. Eli tarkoitettu selvästi käytettävä erila erinäisissä menoissa. Mutta Joo. itse asiassa tuossa kahvia ostaessa, niin yksi ominaisuus unohtua, tuli käytettyä, eli kun tässähän on tuo VROS, niin tässä Joo. on myöskin Googlen Pay-tuki, ja sä saat siihen näppärästi, mulla nyt on, on tuossa tuota Öö, saa pikapainikkeen taakse, niin sä saat sen aukeamaan suoraan, sä voit ohjelmoida nämä sivupainikkeet, niin vaikka pitkällä painalluksella, Joo. niin tästä vaan kortti auki ja sitten lähimaksupäätteellä. Kävit maksamassa kahvin just sitten siinä samalla, Joo, no niin, sehän oli kätevää se. Selvä homma, Näin. no mies on märkä, sulla on kahvia, mulla ei, joten eiköhän on aika pistää video pakettiin. kerrataan nyt tähän loppuun vielä ennen kuin minä lähden sitten hakemaan omat kahvin, eli kaksi väriä, Kello on saatavilla. 329 suositushinta. Mitä vielä? Ei siinä. Jos on ollut aikaisemmin toivetta, että älykello olisi kestää sakku pidempään, niin tässä nyt on ainakin yksi semmoinen vaihtoehto uut, uusi markkina. Selvä. Ja linkit löytyy tuosta videon kuvauksesta. Käy kurkkaamassa sieltä lisää infot. Ja jos tykkäsit videosta, niin heitä yläpeukku. Jos tämmöiset suomenkieliset tekniikkaiset videot kiinnostaa, niin tilaa meidän kanava. Kiitos. Lisää rautaa taas seuraavalla videolla. Moro! Moro!